Yrittää viedä sijaloista alas. Ottelu kuusi voittaa ja Jonne Pinnari näkee. Hienoa. Mikko Takala. Ohi. Mikko Nihtilä. Ohi. Valmis kaukuu Satamille 2, ottelu numero 8. Aari Arola Helsingin Jujutsu-klubi sekä Kimmo Kolehmainen Oulun kamppailuklubi. Aina sivusidalta Aina. Hyvä. Tommi otti sen. Varmasti oli vaan vissi välillä tiellä. Mä en huomannut. Kyllä tää selviää. Painotaan. Hyviä, se toimii. Ottelu numero 9, mutta Ville Heikko
Kohdalla ei ole vastustaja, joten Ville siirtyy suoraan otteluun numero 15. Joten miehet sinivyöt alle 82,3 kiloa, ottelu numero 10. Jaakko Villander vastaan Antti Mannila. Alkaa heti, kun pojat on paikalla. Ja voittaa se tiukka paiskan jälkeen.